tässä Jami Cooperin häkkiradio. Mulla on Cage 2-3 toisen päämatsin voittaja Tom Niinimäki, joka voitti Walil Watsonin toisessa erässä Kimuralla. Hei, kuinka hyvältä tuntuu voittaa tuommoinen UFC-veteraani ja saada vielä lopetus? No ainahan voitto tuntuu hyvälle, mutta ehkä tämä nyt oli pikkasen makeampi kuin normaalisti sitten. Kaveri käytti siellä matossa rapperkaardi, niin tuliko tämä yllärinä? No pitkät jalat, niin ei sen tarvitse olla kovinkaan tuota ruudin keksiä, että ymmärtää tai tajuaa sen, että kaveri tykkää jaloillaan pelata. Mutta ehkä mä itse omalla tekemisellä niin annoin hänelle vähän paikkoja touhuta niiden jalkojen kanssa. Että olisi voinut itsekin ehkä pikkasen ryhdikkäämpi ja pelata kädet tiukkaan rinnalle. Että mä ehkä pikkasen laiskottelin siinä, niin kaverille aukesi muutamia paikkoja. Tuntuuko, että olisi missään vaiheessa ollut vaarassa tuossa matsissa? No ehkä hetkellisesti. Olisiko toinen erä ollut? Silloin oli Kimura. Triangeli meinasi napsahtaa ja sitten meinasi vielä käsikin jäädä siihen. Saman syssyyn, mutta onneksi oli pikkasen hiikinen ja sain riuhtaistua itteni irti. No, miten sitä sun valmistautuminen meni tähän matsiin? Pysyikö kaikki ihan kunnossa? Joo, todella hyvin meni. Sain kohtuu terveenä olla ja paikat pysyi ehjänä. Ja tosi hyvä sparri. Käytiin Helsingissä ja Espoossa ja pojat kävi meillä. Ja kaikin puolin erittäin loistavaa. No, sun ympärillähän on paljon puhuttu tästä UFC-menemisestä, niin haluatko lähettää nyt UFC:lle minkälaisia terkkuja tämän matsin jälkeen? No, tämä tuskin menee sinne saakka, mutta sanotaan, että jos joku on sitä mieltä, että mä ansaitsen jotain suurempaa osakseni, niin miksei mä oon valmis. Mitä sä itse ajattelet, kun susta aina suhun liitetään tämä UFC tosi vahvasti, niin miltä se susta itse tuntuu? Onko se silleen vaan, että antaisi ihmiset olla jo vai? No joo, jos totta puhutaan. Suoraan sanoin joo, mutta onhan se hyvä, että ihmiset uskoo ja jaksaa odottaa. Myöskin on positiivinen asia. Onko sun nyt sovittu matsia, että sä puolustat titteliä vielä Suomessa vai onko nyt kaikki avoinna? Joo, jollei nyt mitään mullistavaa tapahdu, niin Turussa marraskuun 9, ellei nyt ihan väärin muista, niin tarkoitus olisi otella Logomo Arena. No, anteeksi, että mä sanoin tämän, mutta toivottavasti nähdään seuraavan kerran Las Vegasissa eikä siellä. Kiitoksia. Joo.